Luen Arto Boan hartauskirjasta Avaimet. Viikko 26. Jumalan antama näky. Ruutin kirja, 1. luku ja 16 jae. Mutta Ruut vastasi, älä vaadi minua jättämään sinua ja kääntymään takaisin, pois sinun tyköäsi. Sillä mihin sinä menet, sinne minäkin menen, ja mihin sinä jäät, sinne minäkin jään. Sinun kansasi on minun kansani, sinun Jumalasi on minun Jumalani. Mikä näky ja kokemus tarvitaan, ettei pahana päivänä kääntyisi pois Jumalan luota? Kun Israelin tuli nälänhätä, Elimelek lähti vaimonsa Noomin kanssa Moabin maahan. Heillä oli 2 poikaa, jotka Moabissa ottivat itselleen vaimot. Toinen vaimoista oli Orpa ja toinen Ruut. Elimelek ja hänen 2 poikaansa kuolivat Moabin maassa. Leskiksi jäätyään ja molemmat pojat menetettyään, Noomi halusi palata takaisin oman kansansa luo. Kun Noomi päätti lähdöstä, 2 erilaista näkökulmaa tuli ilmi. Orpa ei nähnyt muuta mahdollisuutta kuin jäädä oman kansansa ja Jumalansa luo, mutta Ruut halusi jatkaa matkaa Noomin kanssa. Hän oikein riippui Noomissa kiinni ja sanoi, sinun Jumalasi on minun Jumalani. Miksi Ruut ei palannut takaisin niin kuin Orpa? Ruut oli saanut kosketuksen elävään Jumalaan. Hänellä oli näky Jumalasta. Ruut tiesi, että Israelin Jumala on elävä Jumala, ainoa olemassa oleva Jumala. Hän oli kokenut Jumalan hyvyyden ja laupeuden. Ja hän tiesi, että Jumala on rakkaus. Ilman sitä hänellä ei olisi näkyä luopua kaikesta ja lähteä vieraaseen maahan palvelemaan Israelin Jumalaa. Englantilainen evankelista Oswald Chambers on kirjoittanut Jumalan kutsusta näin. Kun joku lähtee valloittamaan meriä, hänen luonteessaan pitää olla jotain samaa kuin mitä meri edustaa, ja jos joku lähtee valloittamaan korkeita vuoria, hän on kuullut vuorien kutsun. Samoin meidän luonteessamme pitää olla jotain samaa kuin kutsun esittäjässä silloin, kun kuulemme Jumalan kutsun. Kun Ruut punnitsi Moabin jäämisen ja Israelin lähtemisen vaihtoehtoja Orpan kanssa, erona oli se, että Ruut oli kuullut Jumalan kutsun. Ruut halusi elää totuudessa. Jumalan ääni oli hänen sydämessään ja hän todella kuuli Jumalan kutsun. Puhdista tänään sydämesi kaikesta kovuudesta, epäuskosta ja synnistä. Kuuntele, mikä on se ihana kutsu, joka Jumalalla on sinulle. Jumalan kutsu ja näky pelastaa ihmisiä. Paavali kirjoittaa korintolaisille Jumalan näystä näin. Sillä kun Jumalan viisaudesta maailma ei oppinut viisauden avulla tuntemaan Jumalaa, niin Jumala näki hyväksi saarnauttamansa hullutuksen kautta pelastaa ne, jotka uskovat. Jumala on siis valmis jopa hullutuksiin, koska hänen ainoa näkynsä pelastaa sinut. Pienoisevankeliumissa tulee esille sama asia. Jumala rakastaa sinua niin, että hän antoi suurimman, tärkeimmän ja rakkaimman lahjansa meille, oman poikansa Jeesuksen Kristuksen, jotta meillä olisi sama todistus ja näky Jumalasta, joka Ruutilla oli. Sinun ongelmasi voi olla se, että elämän huolet ovat vieneet näkysi Jumalasta. Opetuslapsi Tuomas kysyi Jeesukselta, mistä me tietäisimme tien? Jeesus vastasi hänelle, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule Isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Tuomas uskoi, että kaikki ongelmat vaativat monimutkaisen ratkaisun. Jeesuksen sanat siirsivät ongelmat ja murheet syrjään. Hän sanoi, sinä joko olet tiellä tai et ole tiellä. Sinä joko olet totuudessa tai et ole totuudessa. Sinä joko olet elämässä tai et ole elämässä. Ongelmat ja huolet ovat toissijaisia asioita. Huomaa, kuinka suurissa ongelmissa Ruut oli. Hän oli menettänyt kaiken, mutta silti hän oli oikealla tiellä. Hän oli kotoisin epäjumalien maasta, mutta silti totuudessa, koska hän halusi palvella elävää Jumalaa. Hänen elämänsä oli kuolemaa, mutta silti hän oli elämässä kiinni. Raamatussa Ruut on meille esimerkkinä Jumalan kutsusta ja näystä palvella elävää Jumalaa. Ruutista tuli Jeesuksen esiäiti. Vaikka hän oli moabilainen, hänet korotettiin juutalaiseen sukuun, josta Messias Jeesus syntyi. Ota sinäkin tänään vastaan Jeesuksen ihanuutta, totuutta ja rakkautta, jotta näkyisi olisi ongelmien kohdatessa Ruutin kaltainen. Päätä palvella elävää Jumalaa
vaikka se maksaisi sinulle kaiken. Piirre näkyy kirkkaasti mieleesi, jotta voit juosta ongelmien läpi perille voittajana.